Me ollaan luvattu joillekin ihmisille joskus illan pimeinä tunteina uutta Faarao-heviä. Meillä on uutta Faarao-heviä. Haluatteko kuulla uutta Faarao-heviä? Mitä? Hei! Ja tää kertoo siitä, kun se meidän teemalevy loppuu sellaiseen, että Faarao vetäytyy johonkin henkenä johonkin odottamaan, että se pääsee taas sieltä vapaaksi. Niin nyt se pääsee vapaaksi. Mitä tapahtuu, kun joku ruoja avaa haudan kannen? Ootteko valmiin? Västämätöntä kieltää. Kuolit kun arkun kannen mun avasit. Ei tarvii tapella, ei suolata haavoja. Mä otan valtakunnan tän takaisin. Kädet ilmaan! Turhaa painoa harteilla, rauta ei suojaa aaveilta. Kun joukot kaatuu, niin ne kysyy mitä? Mahdan vastaan luodeilla, Faarao kutsuu loissulla. Toivo ei löydy, kaikki palaa sinun takia. Voimia koita säästää, samalla saatat joutuu irti päästä. Ei tää oo ulos pääsyä elävänä. Hei! Tää täytyy lopettaa, kipu saa sut huutamaan. En anna armoa ollenkaan, ja maailma palaa, hei! Turhaa painoa harteilla, rauta ei suojaa aaveilta. Kun joukot kaatuu, niin ne kysyy mitä? Mahdan vastaan luodeilla, Faarao kutsuu loitsulla. Toivo ei löydy, kaikki palaa sinun takia. Tyhjyyteenkin kyllä tottuu, mut enää ei oo susta luopuu. Pahat sanat päässä kaikuu, kun huomaat, ettei voida enää samalla tavalla jatkaa. Ei! Otetaan! Turhaa painoa harteilla, rauta ei suojaa aaveilta. Kun joukot kaatuu, niin ne kysyy mitä? Mahdan vastaan luodeilla, Faarao kutsuu loitsulla. Toivo ei löydy, kaikki palaa sinun takia. Oliko se hyvä, hei?
Sen nimi oli Maailma ja maailma palaa. Koska ollaan takaisin. Kiitos Lassi.